Hyvä herra Murusni. Ihmettelette nyt varmasti, missä on. Minä olen kotona, niin. Tulin kotiin tänään. Ei ole kyllä se jatkohoitopaikka sellainen, mitä olisin halunnut. Niin, tulin nyt kotiin ja ne toivat tuolta. Että silleen. Joo, Järtsävirtsasta tuloa rikosilmoitustekijöille. Ja silleen. Tässä siis kesän vielä syksyn aikana pitäisi olla kirppiksen. Sen näitä tavaroita myyttiin poikkeen jo. Että silleen. Mutta mä toivotan kaikille hyvää yötä ja palauttaa videot iäri. Moikka!